Nostetaan vielä hetkeksi kädet ylös ja me kunnioitetaan Jeesusta, ylistetään Jeesusta, me palvotaan Jeesusta. Me annetaan Jeesukselle kaikki kunnia ja kaikki kiitos ja ylistys. Niin kuin nämä ihanat laulut ja todistukset ovat jo täällä kertoneet, Jeesus. Me vain kiitämme sinua, että sä teet niin ihmeellisiä tekoja. Sinun läsnäolosi on aina murtava läsnäolo. Kiitos, että olet laskenut ihanan pyhän henkesi tuoreuden läsnä olevan rakkautesi. Me tiedämme, että ei ole koko tässä maailman kaikkeudessa mitään sen suurempaa voimaa kuin mitä on sinun iäti kestävä, muuttumaton, ihana rakkautesi. Kiitos, että rakkaus vapauttaa Jumalan voimaa. Kiitos, että rakkaus vapauttaa armolahjat. Kiitos, että rakkauden kautta vaikuttava usko ojentautuu ja koskettaa ikuista Jumalan maailmaa. Sinun ihmeitä tekevää voimaasi. Kiitos, että Jeesus olet täällä. Mä tunnen ja tiedän, että sinä tulet koskettamaan ja parantamaan hyvin monia tänä iltana. Kiitos, että tämä on meidän iltamme. Sairaiden ilta, jolloin sinä tulet erikoislaatuisella tavalla koskettamaan meidän itse kunkin kuolevaista olemusta. Me teet eläväksi sen Jeesus, Nasaretin mies. Me kiitämme ja ylistämme, että Pyhä Henki sanoi, että meidän tarvitsee edes odottaa tämän kokouksen loppuun, vaan tässä alkuosassa jo paranee. Alkuosassa jo paranee, halleluja. Ja sen tähden me kiitetään ja ylistetään sinua Jeesus, että sinä rakastava vapahtaja, parantaja Jeesus, koskettele täällä. Liikut penkkiriviltä henkilöltä henkilölle, täällä jokaisen kohdalla pysähdyt. Jeesus, Nasaretin mies, ei eroittele ketään, vaan kaikki olemme samalla viivalla, samanarvoisia ja olemme yhtä rakkaita sinulle. Kiitos, että kosketat juuri niitä ystäviä, jotka tarvitsevat sinun kosketustasi tässä ja nyt. Ja me lupaamme sinulle ihmeellinen Isä, Poika ja Pyhä Henki, että me tulemme antamaan kaiken kunnian, kaiken ylistyksen, kaiken kiitoksen. Vain ja ainoastaan sinulle Jeesus. Halleluja. Me koroitamme sinua, me ylistämme sinua. Ja nyt me kiitämme Jeesuksen veren voimasta. Kiitos tästä ihanesta laulusta, jossa puhuttiin Jeesus sinun verestäsi. Ei ole mitään sen kalliimpaa, ei ole mitään sen suurempaa. Ei ole mitään sen merkittävämpää, kun me laulamme, julistamme, kerromme Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan, veren ihmeellisestä, puhdistavasta voimasta. Kiitos, että veressä on voima. Löytyy voima. Voima ihmeinen veressä Jeesuksen. Kiitos, että tuossa puhtaassa viattomassa veressä olemme saaneet puhtaan sydämen ja oman tunnon. Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Halleluja. Ylistetty olkoon sinun suuri nimesi. Isä, Poika ja Pyhä Henki. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Pyhä Henki on täällä. Se on kauneita, mitä me savi-ihmiset voimme kohdata ja kokea. Kun meidät kytketään tuohon ihmeelliseen persoonan Pyhän Henkeen ja hänen iäti kestävään muuttumattomaan voimaan. Se on yksi kaunein kokemus, mitä ihminen voi koskaan kokea, kun kokee ja kohtaa Jumaluuden kolmannen persoonan Pyhän Henkeen. Aina kun hän pääsee meidän sisimpäämme ja pääsee meidän olemustamme koskettelemaan, silloin tapahtuu jumalallisia ihmeitä, koska hänessä on yliluonnollinen voima, Pyhän Hengen voima. Raamattu kuvaa sitä, että se on ylösnousemusvoima. Se on voima, joka herätti Jeesuksen ruumillisesti kuolleista. Ja siinä tapahtui aivan käsittämätön yliluonnollinen voima, kun Jeesuksen rikki revitty, runneltu ruumi, se olemus. Yhdessä silmänräpäyksessä tuli täysin terveeksi. Hän oli niin hakattu, niin piesty, niin pahoin pidenty hänen ulkoinen olemuksensa, että Raamattu kertoo, että hänessä ei ollut enää ihmiskaltaisuutta. Se oli niin muodottomaksi lyöty, häväisty, pilkattu meidän syntiemme tähden. Ja siinä hetkessä, kun enkeli laskeutui Jumalan kirkkoon ja taivaasta puutarhahaudalle, jossa Jeesuksen rikki revitty ruumis oli siellä Joosef aramatialaisen haudassa, jonka Jeesus vuokrasi vain ainoastaan 3 vuorokaudeksi, koska hän tiesi, että
sitä ei tarvita yhtään sen enempää, että hän tekee juuri sen, mitä hän lupasi. Kolmantena päivänä hän nousee ylös kuolleista. Ja niin jäi hauta tyhjäksi, sitä ei enää sen jälkeen ole Jeesus tarvinnut. Halleluja, koska Jumalan ylösnousemusvoima laskeutui Jeesuksen haudalle, hänen ruumiiseensa. Ja siinä hetkessä tapahtui valtava ihme. Hän voitti kuoleman. Hän kukisti kuoleman. Oikeastaan jo ennen sitä kuolemansa kautta hän kukisti sen, jolla oli kuolema vallassa, se on perkele. Kukistettiin viimeisenä vihollisista kuolema. Ja hän nousi ylös kuolleista osoittain, että hänellä on elämän ja hänellä on kuoleman avaimet. Hän on elämän Herra, hän on kuoleman Herra. Hän on ylös noussut. Ja siinä hetkellä, kun enkeli laskeutuu taivaasta alas, siinä hetkessä Jeesuksen ruumiiseen olemukseen, siihen tapahtui valtava jumalallinen ihme. Eli Jeesus kokee ihmeen parantumisen ja hänen olemuksensa palautuu aivan ennalleen. Paitsi sinne jäi vain ne arvet, jäljet käsiin, jalkoihin, otsaan ja kylkeen. Ja ne arvet muistuttavat halki ikuisuuden, kun kerran me tulemme taivaaseen, niin meitä muistutetaan jatkuvasti siitä hinnasta, jonka hän oli valmis maksamaan meidän edestämme ja meidän puolestamme niin, että me pääsemme taivaaseen. Ja pääsemme sinne sisäpuolelle porteista. Jeesuksen haavat kertovat, kuinka paljon hän rakasti ja rakastaa, kuinka paljon hän välittää ja kuinka paljon hän haluaa meidän olevan. Jakaa meidän kanssamme ikuisuuden ja Jumalan taivaan siellä, hänen ihanassa ja kaikissa salaisuudessaan. Meillä on ystävät niin huikea tulevaisuus, että sitä ei kukaan pysty edes ymmärtämään eikä tajuamaan, kuinka valtava se on. Se on jotakin aivan sanon kuvaamatonta. Kiitos Jeesus. Halleluja. Voisin kertoa vaikka kuinka paljon ihania todistuksia siitä, että kuinka Jumala toimii. Me elämme todellakin, ystävät, sellaista aikaa tänä päivänä, että voidaan sanoa, että massa eksodus Jumalan valtakuntaan on alkanut jo kauan sitten. Historia ei tunne koskaan, ei ole tuntenut eikä tule koskaan tuntemaan tällaista ajanjaksoa, jossa me nyt elämme. Jotkut on laskenut, että jopa vuoteen 2020 mennessä miljardi ihmistä pelastuu. Minä henkilökohtaisesti uskon 100-prosenttisesti sen, että näin tulee tapahtumaan. Koska ajattelkaa, ystävät, joka vuorokausi noin yli 200 000 ihmistä maailmanlaajuisesti antaa elämänsä Jeesukselle Kristukselle. Eli lähikristillisessä historiassa niin me olemme ensimmäisen kerran ohittaneet väestön kasvun. Eli Jumalalle ja Jumalan taivaalle syntyy joka vuorokausi enemmän lapsia kuin mitä näitä biologisia, fyysisiä lapsia. Eli väestön kasvun olemme ohittaneet. Halleluja. Ja me saadaan iloita siitä, että Jeesus on tyhjentämässä helvettiä ja täyttämässä taivasta. Eikö totta? Halleluja. Halleluja. Ja jos joku vielä odottaa herätystä, niin mä sanon, että se juna meni jo kauan sitten ohitse. Halleluja. Ei tarvitse enää odottaa. Me elämme herätyksessä. Joka puolella ihmisiä tulee uskoon. Ja me saadaan iloita ja riemuita siitä, että me saadaan johdatella näitä ihmisiä uskoon. Ja Jumala toimii aivan käsittämättömällä tavalla. Ja mä haluan tässä kertoakin ihan lyhyesti siitä, että kuinka me voimme jokainen nyt, jotka olemme täällä, niin me voimme jokainen yksinkertaisesti ottaa vastaan Jumalalta kaiken sen, mitä hän on luvannut meille sanassa. Nyt kun olin Israelissa, niin mä tarkoituksellisesti ostin tämän ja mä meinaan tätä kantaa ihan 28 tuntia vuorokaudessa. Eli jatkuvasti kannan tätä. Ja kun ihmiset tulevat kysellä, että mikä tuo putkelo on ja mitä siellä on tuossa putkelossa, niin mä selitän heille, että tiedättekö, täällä on maailman pienimpiä siemeniä, eli sinapin siemeniä. Tässä pienessä putkilossa on 100 sinapin siementä. Ja kun tämä pieni mitätön siemen kylvetään tuonne maan multiin, niin siitä kasvaa siemen kasvuston suurin puu. Ja sillä Jeesus osoitti meille, että meillä ei suinkaan tarvitse olla mitään suurta uskoa, vaan meillä pitää olla ja tulee olla pieni usko, mutta suureen Jumalaan. Halleluja! Yes! Halleluja, eikö vapauta ihanasti? Ei minkäänlaista semmoista, että pitäisi taikka pyrkiä taikka yrittää inhimillisin voimin. Usko ei koskaan synny sitä tietä, vaan se syntyy sitä tietä, että meillä on katse kiinnitettynä oikeaan kohteeseen. Meidän uskomme kohde on ja tulee aina olla Jeesus Kristus. Ja sen tähden me uskomme koko maailmankaikkeuden suurimpaa persoonaa.
Halleluja. Läpi taivasten ja maiden kulkenut Jeesus, Jumalan poika, josta Raamattu sanoo, että hän tulee viimeisenä seisomaan tämän kirjoitun maan multien päällä. Jeesus tulee ihmiskunnan historiassa sanomaan viimeiset sanat. Hän on kaiken alku ja kaiken loppu. Alfa ja omega. Hänen hallinnassaan on kaikki. Se, mitä tapahtuu tänä päivänä maailmanlaajuisesti, niin Jumala on ja istuu valtaistuimella. Hän hallitsee. Ei mennä yhtään ylitse se, mitä Jumala sallii. Halleluja. Ja tiedättekö, ystävät, sen ja varmasti tiedätte sen, että Israel on voittamaton. Jerusalemi ei tule koskaan jakamaan. Jerusalem on jakamaton Jumalan kansan pääkaupunki, joka tulee ja on loppuun asti Jumalan omaisuuskansan, kokonaisvaltainen omaisuuskaupunki. Ja se, mikä ihme siellä tapahtuu vuonna 1967, muistan, kun se oli pikkupoika ja Purosissa Etelä-Ruotsissa asumme. Ja kun uutisista aloimme kuulemaan, että nyt on alkanut Jerusalemin kaupungista todellinen taistelu, niin ajatelkaa, se taistelu kesti vain ainoastaan 6 päivää. Ja nyt kuulin uutisissa, kun tuolla Irakissa ISISin porukka, jotka olivat pitäneet yhtä kaupunkia vallassa, niin Irakin armeijalla meni yli vuosi ennen kuin ne saivat hallintaan sen kaupungin takaisin ja ajettua pois sieltä ISIS-terroristit. Mutta israelilaiset, ykkösarmeija maailmassa, kesti vain ainoastaan 6 päivää ja Jerusalem vallattiin kokonaisuudessa. Halleluja. Ja nyt se on Jumalan kansan jakamaton pääkaupunki, jossa Jumala asuu. Halleluja. Se on Sionin vuori korkealla siellä vuoristossa, ihana kaupunki, jossa Jumala toimii, ja hänen sen kaupungin historia on sellainen, että me ei nyt yksinkertaisesti siirkeltä menemään, mutta se on todellakin, että historia tuntee vain ne, jotka toimivat Joosan ja Kaalepin hengessä, uskon hengessä. Ja nyt mä haluan puhua teille muutamia ajatuksia siitä, että kuinka yksinkertainen ja ihana on tämä usko. Se usko, joka sai aikaan silloin vanhan testamentin aikana, he muuttivat kansakuntien historiaa. He muuttivat yksilöihmisten elämää, kuninkaiden elämää, Jumalan kansan elämää. He tekivät ja kirjasivat sellaisia asioita, että voidaan sanoa, että tämän maan sankarit, siis Israelin kansan sankarit, kertovat meille, voimme voittaa. Oli tilanne mikä tahansa. Oli minkälaiset armeijat tahansa, minkälainen vastus tahansa meidän edessämme, niin Israelin kansa näyttää meille ja näytti meille, miten noustaan kaikista vaikeuksista, vaikeimmistakin vaikeuksista. Jumalan kanssa kaikki on mahdollista. Halleluja! Koska meillä on elävä Jumala. Ainut, voi sanoa, että kansakunta, johon Jumala on sitonut oman nimensä ja olemassaolonsa, on Israelin kansa. Ja siellä 3 patriarkaa, kantaisää, näihin Jumalan miehiin Jumala sitoi myöskin kansakuntansa ja olemassaolonsa ja todellisuutensa, luonteensa ja kaikki mitä hän on. Hän on Abrahamin, Iisakin ja hän on Jaakobin Jumala. Ja sitten Israelin Jumala. Tämä ihmeellinen Jumala, joka on ilmaissut itsensä ja voimansa ja kaikki mihin hän kykenee ja pystyy yhden pienen kansakunnan kautta, joka on keskellä maan navassa. Eli kun katsotaan maapalloa, niin Israel nimenomaan on juuri keskipisteessä maapallolla. Ja sieltä keskipisteestä hän on halunnut näyttää meille kaikille kansalaisille, että kuinka hän kykenee auttamaan, tekemään yliluonnollisia asioita. Ja Jumala tulee tekemään sinun elämässäsi tänä iltana yliluonnollisia asioita, koska hänellä on yliluonnollinen voima, mitä hän käyttää. Ja yksinkertaisesti se, miten me nyt saamme kokea tämän Jumalan yliluonnollisen voiman kosketuksen. Tämä on niin yksinkertaista ja tämä on niin ihanaa, että mä sanon nyt teille kaikille, että katse Kristuksen päin lepo. Nyt voitte irrottaa turvavyönne ja katsella vain Jeesusta ja ihailla siitä. Hän on niin kaikki tehnyt valmiiksi, että meidän tehtävämme, meidän osuutemme on niin mitättömän pieni. Yksinkertaisesti vain ainoastaan tämä sinapin siemenen verran uskoa, että voisitte sanoa tuolle vuorelle, kohoa ja heittäydy mereen, ettekä epäilisi, niin se tapahtuisi. Ja kun ei tarvitse kuin niin pieni usko, Jumalalle kiitos. Ja nyt katselemme vähän uskon luonnetta, mitä se on. Hebrealaiskirjan 11. luku sanoo, että usko ennen kaikkea se on luottamus Jumalaan. Luottamus Jumalaan. Mehän tiedämme, että ilman jokainen, joka haluaa tulla Jumalan luokse ja lähestyä häntä ja saada häneltä siunaukset. Jokaisen, joka tulee Jumalan luokse, siellä 7. tai 6. jakeessa sanotaan,
Jokainen Jumalan luo tulevan on uskottava, että Jumala on olemassa ja että hän palkitsee sen, joka etsii häntä vilpittömästi. Meidän tehtävämme on vain, että meidän sydämemme on vilpitön. Meidän tehtävämme on yksinkertaisesti, kun me tulemme hänen luokseen, niin meidän on uskottava, että hän on olemassa ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät vilpittömästi. Ja mä en yhtään epäile tänä iltana, ettekö jokainen teistä, jotka olemme täällä itse mukaan luettuna, me vilpittömästi tänä iltana haluamme kaikki yhdessä kohdata Jeesuksen, eikö totta? Halleluja. Ja se on ehdollinen. Me ei tarvitse mitään muuta, me pistämme sydämemme ja luottamuksemme 100-prosenttisesti Jeesukseen. Ja kyllä Jumala lähtee aina suverenilla, ihanalla voimalla ja rakkaudella liikkeelle. Ja nyt sanotaan ensimmäisenä, että usko, se on luottamus Jumalaan. Me tunnemme hänet, kenenkä me uskomme. Me vain tiedämme. Olen niin monta kertaa sanonut, että se kokemus, mikä mulla oli 18-vuotiaana eskistyönä Sampolaisen baarilla, kun saan kokea ihmeellisen pelastuksen, anteeksiantamuksen, kaikki ne hirvittävät synnit, mitä olin siihen mennessä kerinyt tehdä. Ja se sairaus, johon mennäisin menehtyä siellä Ampulassin baareilla. Se kokemus, mitä sain eskistynä sairaalan käytävällä Ampulassin baareilla kohdata ja kokea Jeesuksessa, Kristuksessa. Ihmeelliset kaksi suurinta ihmettä, mitä ihminen voi kokea esiksi uudesti syntymisen, kun silmäröpäyksessä saa kaikki synnit anteeksi. Ja samassa sekunnimurto-osassa myöskin siinä hetkessä sai kokea ihmet parantumisen. Kohtaus, johon menisin menehtyä, pahimman luokan panikkihäiriö, johon menisin tukehtua. Silmäräpäyksessä se vaan parani. Mä hyppäsin ambulanssipaareilta siitä. Ambulanssi me katteli ihmeessä, kun nuori 18-vuotias suomalainen mies kuoleman kielissä viedään sinne ja yhtäkkiä nousee kesken kaiken, niin sieltä ambulanssipaareilta ylös nostaa molemmat kädet taivasta kohden, kyynelet valuu silmistä ja alaa vaan hokemaan, että kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Ja sitä juhlaa riitti ja sitä ihmeteltiin, että mikä tuohon meni, kun kyynelet valuu silmistä ja rukoilin ja itkin ja kiitin ja palvoin ja ylistin Jeesusta siitä, että silmänräpäyksessä sai kokea kaksi ihmettä. Uudesti syntymisen, pelastuksen. Jeesuksen veri puhdisti kaikesta synnistä ja samassa silmänräpäyksessä parani. Halleluja. Ja tiedätkö, kun mulla tuli semmoinen usko ja luottamus Jeesukseen, että so what, se on ihan yksi haile, mitä maailma sanoo. Vaikka kaikki maailman ateistit marssisivat mua vastaan, niin mä sanoisin vain, että puhukaa te, saatte epäillä omat epäilyksenne, niin puhukaa te, mä pidän hevosta. Halleluja. Eli on niin varma tietoisuus ja niin mahtava perustus, kun lähdettiin liikkeelle ja saatiin kohdata Jumalan. Tiedetään, että Jumala on, hän on ja minkälainen hän on, hän on rakastava. Ja sitten toiseksi usko, joka on luja luottamus Jumalaan ja hänen lupauksiinsa. Halleluja. Tiedättekö ystävät, että ei ole mitään sen ihanampaa, kun me luemme Raamatusta. Joku Jumalan mies on lukenut, että sieltä löytyy jopa 32 500 lupausta. Ja nyt korintolaiskirjassa sanotaan, että kaikki Jumalan lupaukset ovat on, eikä ei. Yksinkertaisesti Jumala valvoo lupauksensa. Raamattu sanoo, itse Jumala sanoo Sefania 1 ja 12, että minä valvon sanaani. Millä tavalla hän valvoo sanansa? Sana on hänen lupauksensa. Sana on yhtä kuin Jumalan ajatus. Jumalan tahto, Jumalan halu tehdä meidän hyväksemme ja meidän puolestamme. Ja Raamattu sanoo, että tämä rakastava Jumala, jonka me olemme oppineet tuntemaan, niin hän valvoo sanansa. Mitä varten hän valvoo ja millä tavalla hän valvoo? Raamattu sanoo, toteuttaakseni sen. Halleluja! Yes! Nyt ei ole halleluja, eikä aamenet, ei ole yhtään kiellettyjä halleluja. Halleluja. Me käydään katselemaan Jumalan aarrikkaa. Mä oikein hengessäni näen, että nyt mä oon avaamassa teidän eteeni Jumalan sanan kautta niin semmoisen aarrikammion, että kertakaikkiaan roopeankaan kulta ja muut tämä valtavat varastot, niin ne ei perä vertoja sille, mitä Jumalalla on varattuna meille. Hän on rikas antaja kaikille, jotka hän avuksensa huutavat Jumalalle kiitos. Eli Jumala valvoo sanansa toteuttaaksensa sen. Ja sitten siellä Jesaja 46:11 sanotaan, minä olen minkä olen puhunut, sen minä myös toteutan. Eli tässä me nähdään, ystävät, että meillä on sellainen Jumala, joka ei ole lausunut yhtään ainoita katteetonta lupausta. Kaikki Jumalan lupaukset ovat niin ja amen.
Ja ystävät, milloin nämä Jumalan lupaukset ja Jumalan puhe, Jumalan ilmoitettu sana, Jumalan tahto tältä Raamatun leiriltä, niin milloin ne alkavat sitten toteutumaan meidän elämässämme? Joku on sanonut, että Jumala lähetti sanansa. Eli nyt kun me katselemme Jumalan sanaa yksinkertaisesti, mulla tuli oikein semmoinen aha-elämys tässä muutama viikko sitten, että millä tavalla tämä usko tulee meidän sisimpäämme ja meidän sydämimme. Raamattu yksinkertaisesti sanoo, että usko tulee kuulemisesta. Maailman yksinkertainen ihana sana, usko tulee kuulemisesta. Nyt kun sulle julistetaan, sä kuulet ja se julistettu sana synnyttää luottamusta ja synnyttää uskoa. Usko, Jumala sanoo, usko tulee. Ja kun hän sanoo tulee, niin se tulee. Piste. Halleluja. Ja nyt kun me saarnaan Jumalan lupauksia teille ja Jumalan ihanaa ilmoitettua sanaa, tahtoa, niin silloin alkaa tapahtumaan valtavia asioita. Yksinkertaisesti Jumala lähetti sanansa ja se paransi heidät. Evankeliumi on Jumalan voima jokaiselle, joka uskoo. Yksinkertaisesti me julistamme Raamattua, Jumalan ilmoitettua sana. Se on evankeliumi siitä, mitä Jumala tahtoo tehdä, mitä hän teki ja mitä hän tulee tekemään. Niin se on Jumalan ilmoitettua sana. Ja nyt yksinkertaisesti sanot, evankeliumi on Jumalan voima. Itse kullekin, joka uskoo. Kun me julistetaan näitä hyviä uutisia, hyvää sanomaa. Evankeliumia Jeesuksesta Kristuksesta. Me oltiin tuolla veljekset keskenään, kävimme siellä ennen kuin lähdimme tulemaan tänne Tampereelle. Niin siinä kun olimme syömässä maittavaa lounasta, niin siinä oli kaksi tarjoilijaa. Ja he sanoivat, että nyt te saatte syödä, mitä se oli, Simo? Te saatte. Niin, saatte syödä, niin hyvät kylläksenne, tai mitä se sanoi? Joo, että luvan perästä niin saatte tuota noin, niin syödä niin paljon kuin jaksatte ja tällä tavalla näin. Ja tuota noin, niin mä sitten sanoin tälle henkilölle, että niin, hän ilmaisi sen sillä tavalla, että te saatte syödä niin kuin teillä on lupaa syödä niin paljon kuin te tahdotte. Niin sitten mä sanon, että tuota noin, niin tiedättekö ystävät, että tuota noin, niin jotenkin sanoin vaan tällä tavalla, että tiedättekö ystävät, että siinä oli kaksi tarjolla ja kuuntelin, niin nyt kysyn, että tiedättekö, että mitenkä saa puhtaan sydämen? Meillä on lupa ja meillä on oikeus nyt syödä tästä ihan niin paljon kuin koska me ollaan maksettu ja tällä tavalla. Niin, mutta tiedättekö, on vielä paljon jotakin parempaa ja enemmän ja sanon, että tuota noin, niin puhdas sydän, se on kaikista suurin asia ja laaja, mitä ihminen voi koskaan saada elämänsä aikana ja tällä tavalla. Ja sitten tuota noin, niin, tuota katsoin näitä naisia silmiä ja kysyin, että tiedättekö te, miten se puhdas sydän saadaan yhtäkkiä käänsi sen positiiviseksi, kun se oli ensimmäisenä kysymys. Mä sanoin, että jaha, mä näinkin teidän silmistä, niin sinun sydän silmistä katsoo Jeesus, että sulla on todella jo se puhdas omatunto ja se puhdas sydän. Ja sitten sanoin myöskin sille toiselle tarjoajalle, niin hyvä, että keskeisen työpäivän niin melkein molemmat alkoi itkemään. Ja sanoin, että heille kukaan koskaan sanonut näin kauniisti. Sanoin, että tällä me tulemme elämään monta viikkoa. Mä sanoin, että Jeesus, kuka todellakin rakastaa teitä ja Jeesus asuu teidän sydämessä. Niin se oli varmaan ehkä profetaalinen sana. Jumala yksin tietää, että oliko Jeesus jo heidän sydämessä. Mutta mä uskossa näin heidän silmistä ja molemmista, että sieltä jo katselee Jeesus. Halleluja. Evankelista on semmoinen, että se ojentautuu ja puhuu ja julistaa jo myönteistä. Halleluja. Ja ojentautuu sillä tavalla ihmistenkin kohdalla, että naiset oli aivan hämmentyneet. Sanoit, kukaan ei ole koskaan sanonut tällä tavalla heille. He oli ihan valtava vastaanottavaisia, että tässä me nähdään, että kuinka evankeliumi, kun me puhutaan siitä, mitä Jeesus haluaa tehdä, puhdistaa meidän sydämemme oman tuntomme, kuinka siinä on valtava voima. Raamattu sanoo, itse kullekin, joka uskoo. Jokainen Jumalan lupaus, huomatkaa, jokainen Jumalan lupaus muuttuu Jumalan voimaksi. Kuulit oikein. Nyt kun mä luen näitä väkeviä, julistan näitä väkeviä Jumalan lupauksia, niin jokainen niistä muuttuu Jumalan voimaksi. Koska Jumala on kätkenyt näihin lupauksiinsa, hänen ilmoitettuun sanansa. Raamattu sanoo, että hän ei peruuta sanoja. Jumala ei ole semmoinen, että leikkisi meidän tunteilla ja tällä tavalla, että ollako vai eikö olla, tehdäkö vai eikö tehdä. Raamattu sanoo, että Jumala on! Halleluja sellainen, kun hän on ilmoittanut itsensä olevan. Hän ei koskaan muutu. Jumalan tykönä ei ole muutosta eikä vaihteen varjoa. Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Muuttumaton parantaja. Halleluja, joka elää tänä päivänä. Ja nyt tämä jokainen Jumalan lupaus muuttuu Jumalan voimaksi yksinkertaisesti kun siihen ja kun niihin. Vai ja ainoastaan uskotaan. Ja sen pohjalta toimitaan. Jokaisessa
Jumalan lupauksessa on tarvittava määrä Jumalan voimaa, niin että se tekee, mitä se lupaa, kun siihen uskotaan ja sen pohjalta toimitaan. Jokaisessa Jumalan lupauksessa on tarvittava määrä Jumalan voimaa. Jumalan voimaa me tarvitsemme, parantavaa voimaa, koskettavaa voimaa. Jumalalle kiitos silloin, kun me haluamme päästä sairauksista, meidän Jumala todellakin tekee kaiken. Jumalalle on kaikki mahdollista. Usko, jonka Jeesus vaikuttaa, ja Raamattu sanoo, että rakkauden kautta vaikuttava usko. Siis usko on luottamus Jumalaa, sitten toiseksi hänen lupauksiinsa, ja antaa toivollemme varmuuden ja vakuuttaa meidät näkymättömien todellisuudesta. Yksinkertaisesti. Nämä kolme ihanaa elementtiä, maailman yksinkertaisimmat asiat. Yksinkertaisesti luotamme Jumalaan, lupauksen antajaan. Sitten me luotamme hänen lupauksiinsa, mitä hän on luvannut meille. Ja sitten kolmanneksi tämä luottamus, mikä synnyttää meissä luottamusta ja uskoa, hänen antaa toivollemme varmuuden. Vakuuttaa meidät näkymättömän todellisuudesta. Entisaikoina eläneet Jumalan ihmiset olivat kuuluisia uskostaan. Yksinkertaisesti näiden menneiden sukupolvien ja hebrealaiskirjan ja Raamatun historian kuninkaiden, profeettojen, Jumalan palvelijoiden elämässä oli juuri nimenomaan tämä leimaantavan, että nämä Jumalan ihmiset olivat tulleet kuuluisiksi heidän uskostaan, heidän luottamuksestaan Jumalaan. Koska uskomme Jumalan sanan, tiedämme, että koko maailman kaikkeus syntyy Jumalan käskystä. Yksinkertaisesti me tiedämme, että hän, joka pystyy luomaan koko maailman kaikkeuden, näkyvän ja näkymättömät, koko universumi, kaikki tämä, mikä niin ihanalla tavalla toimii, ja niin sekunnilleen, koko luomakunnassa on semmoiset lait, jotka Jumalan voiman, Jumalan sanan voimasta, ne kaikki pysyvät ja ne ovat ja ne toimivat juuri niin kuin se Jumalan suunnitelma on ollut. Ja kun me tiedostamme, että kaikki Jumala on luonut tämän näkyvän ja tämän näkymättömän maailman, tämä suuri luoja, suuri ylläpitäjä, koska uskomme Jumalan sanan, tiedämme, että koko maailman kaikkeus syntyi Jumalan käskystä. Yksinkertaisesti meidän luottamuksemme on hänessä, hänen persoonassaan ja siinä kaikessa, mitä Jeesus Kristus on ja mitä hän on meidän kohdallamme tehnyt. Ja niin kuin meillä ihanasti on tällainen sanonta, ja mä ihan tahdon sen välittää teille tässä yksinkertaisesti niille, jotka uskovat Jumalan sanaan. Se on maailman kaikkeuden perustuksella kävelemistä. Silloin kun sinä luotat, silloin kun sinä uskot Jumalan sanaa, sinä kävelet maailman kaikkeuden perustuksella. Perustaja on itse luoja, Jumala, joka sanoi ja tapahtui niin. Ja kun hän loi, niin se oli kaikki sangen hyvää. Jumalalle kiitos. Ja silloin luotamme yksin Jumalan sanaan. Ja ne, jotka ovat luottaneet ja luottavat, miljoonat ihmiset, ovat siirtyneet pimeyden vallasta Jumalan rakkaan pojan valtakuntaan. Halleluja. Ja mekin saadaan kokea tässä ihanin ihme, mitä voi tapahtua, että ihminen saa kaikki syntinsä anteeksi ja Jeesuksen veri puhdistaa hänet kaikesta synnistä. Ja siinä hetkessä alkaa tapahtumaan ihmeellisiä asioita meidän elämässä. Usko on maailman järjenmukaisin asia. Miksi? Se, että me uskomme tänä päivänä Jumalaan, me uskomme Jumalan sanaan, me uskomme Jeesuksen Kristukseen ja me uskomme Jumalan voimaan, me uskomme evankeliumiin ja me uskomme siihen, mitä Jeesus teki Golgatalla, niin se on yksinkertaisesti, se on maailman järjenmukaisin asia. Miksi? Koska se perustuu tosiasioista suurimpaan. Ei ole olemassa mitään sen todellisempaa kuin on Golgata. Halleluja. Halleluja. Ja niin kuin laulutekijä sanoo, että seison kalliolla. Seison kalliolla.
Jeesus on kallio, halleluja. Sanokoon tunteet mitä tahansa, olosuhteet mitä tahansa, sairaudet mitä tahansa, maailma mitä tahansa, demonit mitä tahansa, itse saatana mitä tahansa, niin me heitämme Jeesuksen nimessä läsiä saatanaa, näitä Jumalan lupauksia ja Jumalan ilmoituksia. Ja me emme usko saatanaan eikä sen valheisi, vaan me uskomme Jeesukseen, Kristukseen, halleluja. Ja meidän tehtävämme Jumalan kansana tänä aikana tehdä kaikki saatanan valheet tehottomiksi ja tyhjiksi, halleluja. Koska me tiedämme, että Jumalan sanassa on voima ja Jumalan valtuus on sanansa. Ja se on järjenmukaisin asia, koska se perustuu tosiasioista suurempaan. Uskoa tähän ihanaan kaikkivaltiaseen, kaikki kykenevään Jumalaan. Yksinkertaisesti usko näkee Jumalan. Näkee Jumalan sellaisena kuin hän on. Usko näkee Golgatan, missä sairaus ja synti pyyhittiin pois. Siinä on meidän uskomme, johon me kiinnitämme uskomme. Siihen persoonaan, Jeesukseen Kristukseen, joka Golgatan kristillä yksinkertaisesti kantoi meidän syntimme, meidän taakkamme, meidän sairautemme. Ja voidaan sanoa, että kallisarvoisin elämä, mikä maailman historia tuntee, luovutettiin tarkoituksellisesti sinun sielusi pelastumisen puolesta ja hyväksi. Ei ole mitään sen kallisarvoisempaa. Sen tähden mä sanon, että mä peräänkuulutan oikein takaisin Golgatalaulut, verilaulut, sovituslaulut. Jeesuksen me menemme ytimeen. Mä oon huomannut, että kokouksissa, kun mä saarnaan Jeesusta ja Golgataa ja hänen verensä voimaa, siellä tulee ennätysmäärä ihmisiä uskoa. Yes. Halleluja. Suomi kaipaa tänä päivänä sovitusta, anteeksi antamusta, Jeesuksen veren voimaa. Halleluja. Ja sen se saa kokea. Halleluja. Halleluja. Me ollaan valmiita marssimaan eduskuntaan joka puolelle julistamaan evankeliumia Jeesuksesta ja julistamaan, että ristimies on todellisuus. Halleluja. Ja me uskomme siihen ja me tiedämme sen ja me koemme sen. Se näkee, siis usko näkee Golgatan, missä sairaus ja synti pyyhittiin pois. Se näkee Jumalan lupaukset. Se näkee hänen uskollisuutensa, jotka ovat pettämättömiä kuin vuoren perustukset. Jumalan lupaukset. Halleluja. Halleluja. Hän ei koskaan petä, ei kestä, ei petä koskaan Jumalan sanan ihanat lupaukset. Ja mitä hän on sanonut, se pitää paikkansa Jumalalla. Ei ole sellaista luonteen ominaisuutta, että hän muuttuisi. Se mitä hän on sanonut, hän on liittouskollinen Jumala. Hän teki meidän kanssamme liiton, hän teki Israelin kanssa liiton. Jumala on liittouskollinen, hän on pitänyt liittonsa omalta puolelta. Eikä koskaan liittoansa ole purkanut, eikä tule koskaan purkanut. Sitten vielä Jumalan lupaususkollinen Jumala. Me voidaan ainakin kaksinkertaisesti luottaa hänen. Hän pitää liittonsa, hän valvoo sanansa ja liittonsa. Hän valvoo sitä, että hän pitää sen. Ja sitten toiseksi, hän on myöskin lupaususkollinen Jumala. Itse asiassa kieltää hän ei saata. Hänen tykönään ei ole muutosta eikä vaihteenvarjoa. Jumala ei koskaan muutu. Hänen liittonsa lupauksensa eivät koskaan muutu. Hänen rakkautensa tahtonsa koskettaa ja auttaa, meitä ei tule koskaan muuttumaan. Jumalalle kiitos. Eli me vaan voimme todeta, että Jumalan lupaukset ovat pettämättömiä kuin vuorten perustukset. Usko näkee ristillä annetun terveyden ja voiman kuuluvan meille, sinulle ja minulle. Se mitä tapahtui ristillä, se kaikki on meidän hyväksemme. Se kaikki on meidän puolestamme tehty. Sen tähden me saadaan ottaa vastaan tämä ihmeellinen anti. Kaikki se, mitä Jumala tahtoo meille antaa ja tehdä. Kun toissa vuonna palasimme ihanalta Lehtimaajan juhlalta ja olimme Finnairin lennolla takaisin tulemassa, nousimme Ben Gurionin lentokentältä ja olimme kerinneet lentämään noin puoli tuntia, niin oli siellä aika takaosassa lentokonetta ja meidän seurakunnasta Seinäjoelta tulee pariskunnan vaimo. Sieltä kävelee sieltä etuosasta ja tulee mun luokse ja sanoo, että Timo, että voisitko tulla rukoilemaan yhden naishenkilön puolesta, joka istuu siinä mun vierellä, kun siellä on niin kuin Finnairin koneessa on näitä kolme rinnan istutaan. Että hän on niin kovissa tuskissa, hänellä on ollut molemmissa polvissa erittäin paha nivelrikko ja on kävellyt siellä Israelin matkalla niin paljon, että hänellä on äärimmäinen tuska. Ja hän oli tuskeensa keskellä sanonut tälle sisarelle, että mä en kestä tätä lentoa loppuun asti. Hänellä on niin hirvittävä tuska ja kipu. Ja sitten hän kysyi ja pyytää, että voisitko sä Timo tulla rukoilemaan hänen puolestaan. Mä tiedän, että siellä olisi ollut lentokoneessa niin paljon muitakin, jotka olisi voinut rukoilla, mutta mä jostain syystä hän tuli hakemaan. Mutta mä tietysti heti evankelistana oli valmis palvelemaan, rukoilemaan ihmisten puolesta, jotka tarvitsevat apua Jeesukselta. Ja heti lähdin.
Ja sisar kertoo siinä kyyneleet silmissä, että niin hirvittävä tuska noissa molemmissa polvissa nivelissä siellä, että hän ei kestä tätä. Ja siinä vaan yksinkertaisesti otin taskusta, niin kuin aina on valmius, öljypullon, tein ristimerkin hänen otsaansa. Ja nöyrästi pyysin, Jeesus, kipujen mies, sairauden tuttava, kannoit ja otit tämän sisaren, Maria-Leenan, kivut ja tuskat ristille omassa ruumissaan, että hänen ei tarvitse niitä enääkaan tai edes muista mitä kaikkea, mutta hyvin yksinkertainen. Nimenomaan Raamattu sanoo, että uskon rukous voi paljon. Ja Raamattu sanoo toisessa käännöksessä, saa paljon aikaan. Huomatkaa, uskon rukous. Taivaassa noterataan uskon rukoukset, jotka kohdistuvat Jeesukseen. Hänen täytettyyn työhön Golgatalla. Ja siinä ei voinut mitään muuta kuin pienenä sävi-ihmisenä luottaa siihen, että Jeesuksen työ Golgatalla riittää hänellekin. Kokea parantuminen. Ja lyhyt rukous. Ja siunasin ja jätin hänet siihen. Menin paikoilleen istumaan. Olisiko mennyt 40 minuuttia, kun sieltä lentokoneen etuosasta alkaa kuulumaan. Nainen siellä käytävällä hyppii, nostaa käsiä ylös ja huutaa halleluja, Jeesus paransi minun. Jeesus paransi minun jalat, Jeesus paransi minun polvet. Ja oikeasti se ei yhtään niin kuin häpeä sitä, vaan siellä alkoi oikein kunnon sateet lähetä kokous, halleluja, lentokoneessa. Ja tiedättekö, mitkä seuraukset olivat siinä? Sen tähden Jeesus aina sanoi niille, joita hän paransi, että mene ja kerro, kuinka suuria Jumala on sinulle tehnyt. Miksi? Koska meidän kerronta, se, että me olemme saaneet kokea ihmeen Jumalan parantavan voiman, niin se synnyttää usko ja luottamuksen, kun sinä kerrot ja julistat sitä, mitä Jumalan tekoja väkevästi, halleluja. Ja niin se tapahtui siellä lentokoneessakin. Oli valtava seuraus. Kaikki ihmiset kattelivat ihan ihmeissään ja tuli semmoinen reaktio, että sitten rupesi tulemaan sinne lentokoneen takaosaan niin kuin sateet lähetä kokouksessa rukousjono. Ihmiset jonottivat siellä ja piti sitten, siitä väistyi sitten mun rinnalta niin, että siihen pääsi aina vuoron perään, jotka jonottivat siinä käytävällä, niin pääsi istumaan siihen viereen ja siinä voitellinen rukoili muiden puolesta, joilla oli myöskin monenlaisia sairauksia tällä tavalla. Ja lentoimannat katteli vähän ihmisiä, että mitäs tällä nyt tapahtui, että ei ole ennen tämmöistä tapahtunut lentokoneessa, että tällä rukoilla väkevästi sairaiden puolesta Jeesuksen nimessä. Hallelujaa! Ja saatiin oikein kokea semmoinen vanhan kanssa helluntai kokous lentokoneessa. Hallelujaa! Halleluja. Ja tiedättekö, mitkä oli seuraukset? Sen seurauksena niin lentoemännillä on käsittämätön kunnioitus. Ja alkoivat avautumaan, kertomaan omista ongelmista. Sai keskustella heidän kanssaan siellä lentokoneen etuosassa ja takaosassa ja kertoivat omista niin kuin paineista ja ongelmista, mitä jokaisella ihmisellä yhdellä yhtä ja toisella toista. Se avasi se rohkea Jumalan yliluonnollinen ilmentymä siellä lentokoneessa, että parantaa tällaisen ihmisen, joka todella tarvitsee apua. Niin se synnytti heissä luottamusta ja uskoa, että jos kerran Jeesus tämmöisen ihmisen tällaisissa kärsimyksissä voi silmänräpäyksessä parantaa, niin miksei minunkin ongelmiin. Ja siellä kuulkaa lentoemäntien ongelmien puolesta rukoiltiin. Ja heillä oli valtava kunnioitus meitä kohtaan. Halleluja. Ja sen tähden me kristityt, mä sanon teille rakkaat sisaret ja veljet. Meidän tulee missään ei koskaan eikä milloinkaan hävetä Jeesusta. Joo. Jos muslimit 5 kertaa päivässä menee missä tahansa tuolla katujen kulmissa tai muualla, niin rukousmatot sinne ja siellä pyllistellään tuonne Mekkaan päin ja yritetään saada epätoivoisesti yhteyttä Jumalaan, jota ei koskaan tulla sitä kontaktia saamaan, koska Jeesus on ainut välimies Jumalan ihmisen välillä. Ja jos me emme tunnusta, että Jeesus on Jumalan poika, niin turha rukoilla. Taivas on suljettu. Mutta kun me tulemme hänen jumaluutensa ja Jeesuksen, Kristuksen ihanan persoonan kautta lähestymme Jumalan valtaistuta, niin kyllä taivas repeää ja taivas aukeaa meidän yllämme, halleluja. Ja sitten saadaan kokea näitä ihania rukousvastauksia. Oli se valtava kokemus tuokin tuolla lentokoneessa. Kyllä Jumala tekee ihania asioita. Jumalalle kiitos yksinkertaisesti. Me pääsemme ystävät osalliseksi Jumalan parantavasta voimasta. Me yksinkertaisesti nyt pääsemme osalliseksi Jumalan parantavasta voimasta, kun me kiinnitämme, koska me katsomme emme itseemme, vaan me katsomme Jeesuksen Kristukseen, joka on meidän uskomme alkaja täyttäjä. Huomatkaa, Raamattu sanoo, hän on meidän uskomme alkaja ja täyttäjä.
meidän ei tarvitse mitään muuta, kun me unohdamme kaiken muun, katsomme vain ainoastaan Jeesukseen. Niin heti alkaa virtaamaan Jumalan maailmasta. Se avaa niinku semmoset portit ja se avaa semmoset ovet niin, että me emme odota itseltämme ja me emme odota toinen toisiltamme, vaan me odotamme vain ja ainoastaan häneltä, jolla on valta ja voima parantaa meidät. Sen tähden ihmisiä, mä vielä sanon sen tässä, mennään vielä hetken eteenpäin. Mua murtaa se, ja toisaalta mä koen, mitä Jumala kokee, kun ihmiset käyttävät tällaista termiä, että on olemassa parantaja-evankelistoja. Sellaisia ei ole koskaan ollut eikä tule koskaan olemaan. Yksikään evankelista ei ole parantaja-evankelista. Musta on järkyttävää, että kosketaan Jumalan kunniaan, että tällä tavalla ilmaistaan, että jotenkin se parantuminen olisi kulminoitunut johonkin henkilöön, persoonalia tai johonkin evankelista. Yksikään evankelista ei ole koskaan parantanut yhtään ainutta sairasta, sanotteko aamen. Aamen. On olemassa vain ainoastaan yksi parantaja, hän on Jeesus Kristus. Halleluja. Sen tähden olemme sitoutuneet antamaan hänelle kaiken kunnian, kaiken ylistyksen ja kaiken kiitoksen, koska hän on ainut, joka on arvoinen saamaan kaiken kiitoksen, ylistyksen ja kunnian. Ja mitä enemmän me olemme valmiita itsestämme niin kuin menemään ristivarjoon ja syrjään, ja emme ota millään pienemmälläkään osaa. Tämänkin Jumala teki mulle jo tiettäväksi kauan aikaa sitten, että puhutaan hengellisestä ylpeydestä, semmoista ei ole olematta. Nämä on ihan käsittämättömiä termejä. Hengellinen ylpeys, kuinka ylpeys voisi olla hengellistä? Ja kun me tiedostamme, mikä on ylpeys. Ylpeys on Luciferin luonteen laatu numero yksi, joka langetti hänet. Aamuruskon poika, joka oli Jumalan jälkeen toisella sijalla. Ja valtavassa asemassa Jumalan nähden. Ylpeys hänestä itsestään tuli yhtäkkiä semmoinen ajatus, että hän syrjäyttää Jumalan ykköspaikalta, valtaistumilta ja ottaa Jumalan paikan. Eli Jumala ei koskaan laittanut sitä ajatusta, sitä siementä, ylpeyden siementä, ei laittanut aamuruskon pojan sydämeen, vaan se tuli hänestä itsestään. Hän ylpistyi kaikessa siinä asemassa, mikä hänellä oli. Ja sitten alkaa suunnittelemaan syrjäyttää Jumala pois valtaistumilta. Jumala syöksyy ne alas tänne maan päälle. Ja Jumala inhoaa, vihaa ylpeyttä. Miksi? Koska se on Luciferin luonteen pääominaisuus. Ja kun tämä vaan tiedostetaan, niin kukaan meistä ei koskaan halua syyllistyä siihen, että me pienimmässäkään määrin elämässä, mutta me käytti Jumala meitä tai ei. Me emme halua koskea Jumalan kunnia. Me olemme sitoutuneet antava kunnian, ylistyksen ja kiitoksen, vain ainoastaan hänelle, jollekä sen kuuluu. Hän on kunnian kuningas. Ja niin kuin Daavid nöyrä, Jumalan mies. Yksi syy siihen, mikä tähän Jumala sanoi, että Daavid oli hänen sydämensä mielenmukainen mies, oli se, että hänen rukouselämänsä paljasti, mitä hänen sydämessään liikkui. Daavid rukoilee psalmissa, Herra, älä meille, vaan omalle nimellesi anna kiitos, ylistys ja kunnia. Hän oli jatkuvasti tällaisessa nöyrässä asemassa Jumalansa näin. Hän oli valmis antamaan kaiken kunnian ja kaiken ylistyksen hänelle, kenelle kunnia ja ylistys kuuluu. Jumalalle kiitos. Usko, ystävät, se on elämää. Koska se personoituu ja kanavoituu elämään persoona Jeesuksen Kristukseen. Ei ainoastaan Jeesuksen palvelusta, ei ainoastaan Jeesuksen kuolema ristillä tuo meille tänä päivänä parantumista, vaan myöskin Jeesuksen elämä. Se, että hän eli sairaille, hän rakasti sairaita, hän toi heille toivon ja parantumisen. Jeesuksen palvelustehtävä, hänen elämänsä, julistaa meille tänä päivänä suurinta voittoa, että Jeesus elämällään, kuolemallaan, palvelustehtävällään toi meille toivon niin, että mekin voimme yksinkertaisesti ottaa vastaan Jeesukselta ihanan parantumisen. Ja nyt mä kerron vielä huikean tähän loppuun, koska me haluamme tietää ja me haluamme olla selvillä siitä, että mitä Jumala tekee tänä päivänä meidän maailmassamme täällä Suomessa. Jumala tekee ihania asioita, väkeviä asioita, voimallisia asioita. 2 vuotta sitten kesällä meidät oli kutsuttu Lestijärvelle. Pienen Pohjois-Pohjanmaan, pienen paikkakuntaan asukasluku oli muistaakseni 7000. Menimme evankeliumisryhmän kanssa ja tietupapussin kanssa niin Seinäjoelta sinne. Jumala avasi ihmeellisesti jo heti ensimmäisenä iltana, perjantai-iltana, kun emme löytäneet nuoria sieltä mistään, kun niitä etsimme. Ja tällä tavalla, mutta sitten huomattiin, kun tultiin sieltä rantatieltä ylöspäin, niin siellä vasemmalla puolella oli aivan käsittämätön määrä moottoripyöriä. Ja heti evankelista näkeen, että moottoripyöriä, niin pitää olla motoristeja. Eli ihmisiä, jotka kaipaavat Jeesusta.
Halleluja. Mä sanoin nuorille, että rukoilkaa, mä menin kysymään, ottaa selvää, että ketä, mitä porukkaa tämä oikein on. Ja kun menin sinne, niin heti ensimmäisenä 3 liivimiestä tulee sieltä ja mä huomaan, että hyvänen aika näillä kaikilla miehillä on tuossa liivissä, niin on vapaamuurareiden merkki. Eli se oli Suomen vapaamuurareiden kesäinen tapahtuma siellä samanaikaisesti, kun siellä on muikkufestivaalit ja tällä tavalla he tulevat joka vuosi sinne, kokoutuvat sinne yhteen ja tällä tavalla näin. Ja minähän tietysti heti, että me ollaan semmoinen joukko kristittyjä nuoria, meillä on mahtavia gospel-lauluja, me haluamme tulla laulamaan teille ja pitämään teille semmoisen väkevän illan, että olisiko se mitenkään mahdollista, niin heti nämä 3 miestä sanoo tällä tavalla, että kuule, kyllähän se olisi ihan hienoa, mutta me emme voi sitä lupaa antaa, että sun pitää kysyä meidän presidentiltä. Voi kysyä, että missä on presidentti, ja sanoo, no tuollahan se justiin on tulossa, ja heti pamautan heidän johtajalle, eli presidentille, ja esittelen itseni ja saman kysymyksen, ja hän aika pitkään miettii, mitä vastaa evankelistalle. Ja sitten sanoi, että no, kyllä se käy, mutta kun heti innossa, kun hän sanoi, että kyllä, no mä sanoin, että me tullaan heti, mä meidän porukka sanoi, ei käy. Heti olisi ollut valmiita menemään, mutta sanoi, ei käy. Vasta, meillä on täällä omat ohjelmamme, vasta kello 24 jälkeen, eli 24 keskellä yötä, sitten meidän ohjelmahommat on ohi, sitten pääsette tulemaan. No, mä kättelin heti ja sanoin, että sovittu. Me tulemme kello 24. Halleluja. Halleluja. Ja niin vaan tapahtui ihanasti, kun käydään, että kerta kaikkiaan, niin kello 24 me menimme sinne ja siellä oltiin jo vastaanottamassa meitä ja presidentti istui siellä pöydän päässä ja valtavan iso huone ja siinä iso pöytä ja siinä pöydän ympärillä porukka ja sitten seiniä myöden siellä istuimme, että siellä useita kymmeniä vapaamuurareita, muutama nainen, mutta pääasiassa miehiä. Ja kun me tulemme sinne, niin ihana semmoinen rakkaus. Ei pienintäkään pelon häivää. Me vaan tiesimme. Hän, joka on meissä, on suurempi kuin se, joka tässä maailmassa. Emme aistineet mitään vihollisen voimia sinne, koska me tiesimme, että kun me tulemme tänne, niin mihin paikkaan jalkani astuu. Se on teidän oleva halleluja. Heti ilmavalloissa ja henkivalloissa otimme otteen ja yläotteen niin kuin siitä tilanteesta ja saatiin kokea, että Jeesus oli erittäin voimakkaasti meidän kanssamme siellä. Ja kun tulemme siihen pöydän päähän, jossa presidentti istuu, niin hän sitten nousee ylös ja esittelee meidät koko sille joukolle ja toivottaa meidät tervetulleeksi ja sanoo, että ilta on teidän. Olkaa hyvä. Ja tiedättekö, kun mä aloitan ensimmäistä laulua laulamaan? Voi että kun se olisi saatu filmille, sun olisi pitänyt olla ilman filmaamassa siellä. Se oli jotenkin niin käsittämätöntä. Me tunsimme yhtäkkiä, että me laulamme ensimmäistä säkestöä ja kerto-osaa. Siinä laskeutui sellainen Jumalan rakkauden täyttämä voima, että melkein siinä vaiheessa ensimmäisen laulun aikana melkein joka toiselta ainakin rupesi kiudelleen puhaltamaan silmistä. Se pyhän hengen voitelu ja se Jumalan rakkaus murti niin heidän sydämensä, että kun seuraava laulu tulee, että oli kaikki kuin pyhäkoulupoikia ja tyttöjä. Ja sitten viimeisen laulun ennen todistin ja kerroin, miten tulin uskoa, mitä mulle tapahtui siellä Eskilstunassa Keski-Ruotsissa. Ja tällä näin. Ja kun me olimme noin 20 minuuttia esiintyneet heille ja laulaneet ja todistaneet Jeesuksesta, sitten presidentti nousee ylös ja sanoo, että kiitos teille tästä erittäin vaikuttavasta ohjelmasta. Ja sitten hän tekee elämässä suurimman, ihanimman asian, mitä koskaan voi vapaamuurareiden presidentti tehdä, haastaa evankelistat, sanoa, että voisitteko te jäädä meidän kanssamme paistamaan makkaraa. Heti sanoo, että yes, halleluja. Ja niin me hajannumme, meidän porukka hajautui eri puolille. Me juttelimme Pertin kanssa, sen vapaamuurarin kanssa siinä, sen presidentin kanssa pitkään. Ja meidän ihanat aktiolaiset siellä eri huoneissa käytävillä. Siihen mennessä joku kello oli 1, oli jo 2 vapaamuuraria antanut elämänsä Jeesukselle. Halleluja! Halleluja! Ja me neuvottelimme Pertin kanssa, presidentin kanssa, että kun nyt näet, että minkälainen oli vastaanotto ja minkälainen oli tämä meidän vierailu, niin tehdään semmoinen diilin, että sinä avaat kaikki vapaamuurarin lossit eri puolilla Suomea. Me olemme valmiita tulemaan kaikki pitämään tällaisia väkeviä tilaisuuksia. Halleluja! Halleluja! Tästä vaan näette, että ystävät, Jumala avaa ovia. Jumalalle on kaikki mahdollista. Ei mikään ole mahdotonta hänelle. Hän tekee ihania asioita, ihmeitä ilman määrää. Ja me saadaan yksinkertaisesti olla hänen kanssaan, hänen seurassaan. Ja nyt niin tässä olisi vielä niin paljon tekstiä, että mä voisin puhua teille vaikka aamukuuteen. Haluan.
Mutta sanotaan, että next time, seuraavan kerran jatketaan. Ja nyt me vaan kiitetään siitä, että me saadaan nyt luoda meidän uskomme Jeesukseen Kristukseen. Hän on se, joka meitä vahvistaa ja hän on se, joka antaa meille sitä, mitä me tarvitsemme juuri nyt tähän tilanteeseen. Ja Jumala tulee koskettamaan sinua ja parantamaan sinut. Nyt noustaan Jumalan kunnioittajan yhdessä ylös. Halleluja. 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 Ja niin kuin selväksi on tullut meille tänä iltana tähän yltä. Nyt kun Jumalan pyhän hengen voima koskettelee sinun olemustasi. Ja me vaan tiedostamme sen, että se ei ole kukaan muu kuin vain ainoastaan Jeesus. Jeesus liikkuu parantajana täällä meidän keskellä. Halleluja. Hän on nähnyt sinun tuskasi, hän on nähnyt sinun vaivasi, hän on nähnyt sinun kyynelesi. Hän tietää kaiken, mitä sinä olet käynyt lävitse. Ja ne kysymykset, miksi, ja ne valvotut yöt. Ja se ahdistus, jopa pelko, joka on hiipynyt hiljalleen sinun sisimpääsi. Sun ei koskaan tarvitse näissä elämäntilanteissa jäädä yksin, vaan hän on sinun kanssasi. Hän lähestyy sinua juuri nyt, kun sinä luottamuksellasi ja uskollasi lähestyt Jeesusta. Hän on juuri sinua varten. Tässä hetkessä, tässä tilaisuudessa. Juuri nyt. Kiitos Jeesus, että olet enemmän kuin valmis antamaan kaikki meidän syntimme anteeksi. Kiitos, että olet valmis puhdistamaan meidän oman tuntomme, meidän sydämen kaikesta. Jeesus, kiitos, että olet valmis puhdistamaan meidän sydämemme, puhdistamaan meidän oman tuntomme, puhdistamaan meidän sisimpämme ja antamaan meille kaiken anteeksi. Kiitos, että sä teet sen ihanalla, kallilla verelläsi. Kiitos, että löytyy voima. Voima ihmeinen. Veressä Jeesuksen. Kiitos, että sinun veresi puhdistaa meidät. Nyt kun me avaamme sydämemme sinua. Mä haluan kysyä, kuinka moni teistä haluaa saada tänä iltana Jeesukselta synnit anteeksi. Niin nosta käsimerkiksi. Anna se Jumala siunatkoon. Voi valtava määrä, mikä nousee käsiä. Aivan ihanaa. Nyt me tehdään sillä tavalla, että laitetaan tämä vasen käsi tähän sydämen päälle. Ja nostetaan toinen käsi Jeesuksen puoleen. Joka on meidän syntimme anteeksi antaja. Hän puhdistaa, hän vapauttaa meidät kaikesta synnistä. Ja rukoillaan kaikki yhteen ääneen. Nyt me puhutaan vain ainoastaan Jeesuksen. Sanotaan, rakas Jeesus. Kiitos, että tänä iltana saa tulla sinun luoksesi. Juuri tällaisena kuin nyt olen. Pyydän nöyrästi Jeesus. Anna kaikki syntini anteeksi. Puhdista minut kaikista tekemistäni synneistä. Kalliilla verellesi. Kun nyt uskon siihen, että sinä Jeesus kuolit minun syntieni tähden. Vuodatit kalliin veresi. Syntieni tähden. Nyt saan vastaanottaa täydellisen anteeksiantamuksen, täydellisen vapauden kaikista synneistäni. Kiitos Jeesus, että juuri nyt puhdistit minut ja vapautit minut synneistäni. Ja nyt saan olla vapaa, otollinen Jumalalle. Kiitos, että taivas tuntee minut tästä illasta lähtien. Ja minun nimeni on kirjoitettu elämäkirjaan Jumalan taivaissa. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Ja Jumalan palvelijana mulla on ihana etuoikeus sana julistaa sinulle tänä iltana Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maan vuotaneessa veressä kaikki sinun syntisi anteeksi annetuksi ja saaduksi. Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan veri puhdisti ja vapautti sinut. Juuri nyt. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Miljoonat kiitokset sinulle Jeesus, että annoit syntimme anteeksi. Että puhdistit meidät. Ja nyt me annetaan Jeesukselle ihanat aplodit siitä, että halleluja. Halleluja. Että hän teki sen, mitä hän lupasi. Halleluja. Suuri nimi on jo nyt tapahtunut täällä tänä iltana. Halleluja. Ja nyt me otetaan vastaan Jeesukselta Kristukselta, ihanalta Jumalan pojalta. Terveys myöskin meidän ruumiillemme.
Halleluja. Raamattu todistaa, että hän samalla ristillä, samassa ruumiissa kantoi myöskin kaikki meidän sairautemme. Ja sen tähden Raamattu ihanasti sanoi meille, että hänen haavojensa hinnalla me olemme parantuneet ja meille on suotu täydellinen terveys. Ja sen tähden Raamattu sanoi psalmissa 103, kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on, hänen pyhän nimeänsä. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unhoita mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja, Jumalalle kiitos, ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Joka lunastaa sinun henkesi tuonelasta ja kruunaa sinut armolla ja laupeudella. Joka sinun halajamisesi tyydyttää hyvyydellä niin, että sinun nuoruutesi uudistuu kuin kotka. Täällä tapahtuu vielä ihana kolme ihmettä tänä iltana. Ensiksi saatiin synnit anteeksi ja nyt seuraavaksi parannutaan. Sitten vielä kolmanneksi. Sinun nuoruutesi uudistuu kuin kotka. Kaikki lähdetään 10 vuotta nuorempina tätä pois. Halleluja, taivaallinen kauneusleikkaus, nuoruusleikkaus, halleluja. Ihana jäs, koska ilo Herrassa on meidän väkeä, joten halleluja, halleluja. Ja nyt yksinkertaisesti otetaan vastaan Jeesukselta parantuminen. Sulje silmät ja laske käsi, jos kykenet, niin sillä paikalla, missä sun olemuksessasi on jotakin vaivaa, raihnautta, sairautta, niin me Jeesuksen, Kristuksen, nasaretlaisen nimessä otetaan nyt vastaan meidän ruumiillemme tuleva terveys. Halleluja. Halleluja. Ja nyt me vaan kiitetään siitä, että Jeesus tekee sen, mitä hän lupasi. Ylistys olkoon sinun väkevä, sinun voimallinen nimesi, ihmeellinen, rakastava Jeesus. Halleluja. Halleluja. Kiitos, että meidän ei tarvitse yhtään enempää uskoa tänä iltana kuin vain ainoastaan tuon sinapin siemenen verran. Luottamus, usko, rakkaus sinuun. Sinun halusi, sinun tahtoosi koskettaa ja parantaa. Me emme tänä iltana rukoile, että jos se Herra on sinun tahtosi, niin paranna minut. Me emme rukoile niin, koska me tiedämme, että sinä tahdon meidät parantaa. Sinun tahtosi on parantaa meidät. Sinä sanot aina sairaalle, kun sinä kohtasi teitä, minä tahdon parane. Kiitos Jeesus, että sinun tahtosi ei ole muuttunut, niin kuin paransit 2 vuosituhatta sitten täällä maan päällä. Paranna tänä iltana tässä ja nyt. Kiitos Jeesus, että tahdot sanoa jokaiselle meille, minä tahdon parane Jeesuksen nimessä. Kiitos, että me saadaan vastaanottaa terveys juuri nyt. Isä, me tulemme sinun valtaistuinsaliisi. Isä, me tulemme aina sinun sydämellesi asti, poikasi Jeesuksen nimessä. Sinä sanoit Jeesuksen huulilla, Jeesuksen suulla, Jeesuksen sydämellä, että jos me lähestymme sinua Jeesuksen poikasi nimessä, mitä ikinä te anotte, mitä ikinä te pyydätte, niin te saatte sen. Isä, nyt me lähestymme sinua Jeesuksen Kristuksen, sinun ihanan rakkaan poikasi nimessä. Me tulemme sinun valtaistuimellesi, me tulemme aina sinne sinun sydämellesi asti. Ja nyt me vaan kiitetään ja ylistetään siitä, että sinun parantava voima, se on koskettava, tekevä eläväksi. Meidän kuolevaiset ruumiimme, niin kuin lupaat roomalaiskirjan 10. luvussa, sinä teet eläväksi meidän kuolevaiset ruumiimme, henkesi kosketuksen kautta. Kiitos, että pyhän hengen väkevä voima. Jumalan pyhän hengen väkevä voima koskettaa juuri nyt meidän ruumiitamme, meidän olemuksiamme. Jeesuksen nimessä sairaudet ulos! Nuhtele jokaista sairautta nyt Kristuksen armon vallalla ja Kristuksen Jeesuksen nimessä. Sairaus ulos nyt Jeesuksen nimessä. Pään alueella olevat sairaudet nyt. Kiitos, että silmät avautuu, korvat avautuu. Epata Jeesuksen nimessä. Korva avaudu ja korvat avautukaa Jeesuksen nimessä. Dementia ulos Jeesuksen nimessä. Kaihin ulos silmistä, Jeesuksen, Kristuksen nasaretilaisen nimessä. Halleluja. Kiitos, että kasvaimen pään alueella ja vatsan ja joka puolella olemuksessa, missä on ylimääräisiä sinä syöpä. Jeesuksen nimessä sinut on voitettu. Me nuhtelemme syöpää Jeesuksen armon vallalla. Ja kiitämme, että niin monet jatkavat elämänsä Seinäjoella ympäri Suomea. Sä olet silmän rapauksessa parantanut syövistä. Ja kiitos, että syöpä sulaa ja lähtee. Yhtä tietäinen tulevat, sinua vastaan 7 tietä pakene. Kiitos, että syöpä lähtee nyt kasvaimen
lähtee nyt Jeesuksen nimessä. Ja sinun ei tarvitse lähteä mihinkään leikkauksen alilääkäreiden luokse, vaan ylilääkäri, olet nyt Kolkatan asemalla. Ylilääkäri operoi ja ylilääkäri poisti Jeesuksen nimessä kaikki sellaiset ylimääräiset, mitkä ei sinne kuulu sinun olemuksesi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos selän vaivoja, selkäsairauksia Jeesuksen nimessä, suolistosairauksia Jeesuksen nimessä. Me puhumme uskossa näille sairauksille, mainiten niitä nimeltä, migreeni Jeesuksen nimessä. Kiitos siitä, että tämän illan jälkeen ei tule enää migreeni. Ja kaikki allergiat Jeesuksen nimessä ulos. Ruoka-allergia. Tästä illasta lähtien sinä saat syödä kaikkea. Jeesuksen nimessä, mihin et ole kyennyt aikaisemmin. Jeesus paransi ja kosketti sinua sinun allergioissasi. Kiitos Jeesus, että saat kiittää ja ylistää siitä, että hän on sen tehnyt sinun puolestasi Kolkatalla 2000 sitten. Silloin sinut jo parannettiin. Jeesuksen nimessä. Kiitos jalkojen alue, niveltän alue. Jeesuksen nimessä. Me vain kiitetään siitä, että nivelrikkoja ja muita kaikkia. Halleluja. Kiitos Jeesus, että jalkojen alueella selät ovat jo terveet. Sinä annoit selkäsi ruoskittavaksi, Jeesus, että me saamme sinun haavoistasi virtaa meihin terveys nyt. Jeesus, sinä soit meille terveyden sinun haavoisi kautta ja haavoisi hinnalla. Meille annettiin mahdollisuus ottaa terveys vastaan. Jeesuksen, Kristuksen nasaretlaisen nimessä. Sitten täällä on useita henkilöitä, jotka Jumala tahtoo parantaa sinun särkyneen sydämesi. Hän sitoo sinun haavasi. Hän eheyttää sinut. Hän parantaa sinut. Ja Pyhäkin sanoo, että sinun haavasi kasvavat nopeasti umpeen. Kaikki ne haavat, jotka ovat tehneet erittäin kipeätä. Ne ovat olleet erittäin tuskallisia. Täällä on osa henkilöistä, jotka olette kokeneet hyljätyksi tulemisen kirot. Sinut on hyljätty. Sinä olet kokenut, että ei kukaan välitä sinusta. Amen. Kukaan ei aidosti rakasta sinua. Hän sanoo sinulle, että minä en ole koskaan hyljännyt, enkä tule koskaan jättämään sinua. Minä olen hyljättyjen Jeesus. Ei ketään ole hyljätty. Ei ketään ole jätetty niin syvästi kuin minut ristillä. Jolloin taivas sulkeutui, isä sulki hetkeksi yhteyden. Ja minä tuskani keskellä huusin, isäni, isäni, miksi minut hylkäsi? Miksi minut hylkäsit? Hän tietää, mitä on tulla hyljetyksi. Mitä on jäädä yksin. Mutta sittenkään et ole yksin. Hän parantaa sinut nyt. Hän eheyttää sinut nyt. Sinun sisimpäsi kasvaa. Sinun haavasi kasvavat nopeasti umpeen. Jumala sanoi sinulle tänä iltana, että minä nopeutan sinun sisäistä parantumista. Sinun sisin, sinun sydän, joka on vuotanut verta, se parannetaan nyt. Haavat kasvavat, näin kuinka Nasaretin mies haavoja sitoo, parantaa. Ja sinä saat kokea, että sinä eheytyt ja sinun persoonasi eheytyy. Itse tuntosi terveytyy. Identiteettisi löydät sen aivan kuin uudelleen. Jeesus teki sen juuri sinulle. Halleluja. Halleluja. Sitten täällä on joita kuita, jotka nyt tekee päätöksen antaa sydämestään anteeksi. Kaikille niille, jotka ovat sinua kohtaan rikkoneet. Jeesus antaa sinulle voiman antaa anteeksi. Ja välittömästi, kun sinä teet päätöksen, että nyt riittää, ei enää, nyt päätä. Kristuksen kasvojen edessä antaa anteeksi. Oikealle, vasemmalle, eteen ja taakse. Oli tapahtunut mitä tahansa. Minä vaan päätän antaa anteeksi. Tässä hetkessä sinun päätöstäsi kunnioittaa Jumalan taivas. Ja sinun parantumisesi alkaa välittömästi. Juuri nyt tulee terveeksi tekevä voima sinun olemuksesi. Jeesuksen nimessä. Kiitos siitä, että vaikka se on kuinka kivullista, se on vielä kivuliempaa kuin synnyttää tämä maailman uusi lapsi. Niin sinä totisesti saat kokea, että sinun sisimpäsi alkaa eheytymään ja parantumaan. Tästä hetkestä lähtien Kristuksen kasvojen edessä päätit antaa anteeksi ja se riittää, ettei saatana pääsisi enää voitolle. Siellä hänen juonensa eivät ole meille tuntemattomat, sanoi Paavali. Jos minulla on jollekin jotakin anteeksi annettava, niin sen minä olen Kristuksen kasvojen edessä anteeksi antanut, ettei saatana pääsi voitolle. Jeesuksen nimessä. Tästä hetkestä ja illasta lähtien sinä olet voittaja. Ja sinä alat rukoilemaan niiden puolesta, jotka ovat sinun kohtaan jo vastaan rikkoneet. Ja tulet näkemään, että käsittämättömiä asioita alkaa tapahtua. Koska taivas on terä ja Jumala näkee sen päätöksen, minkä juuri nyt teit. Ja Jumala tulee palkitsemaan sinut.
Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Laskekaa kädet siellä vielä hetken toinen toistenne päälle. Siunatkaa siinä hetki vielä toinen toiselle. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Ja tässä kun siunatte toisenne, te voitte nyt testata. Testattakaa selkeä, testatkaa päitä, mitä tahansa olemuksia. Jeesuksen nimessä usko ojentautuu sen mukaan, mikä ei näy. Sinä vaan koet, että kaikki alkaa pelaamaan ja kaikki palautuu ja kaikki normalisoituu. Ja sinä saat olla täysin terve. Jeesus on jo sinne parantanut. Kiitetään tässä samalla, kun siunataan toinen toiselle. Kiittäkää ääne, ylistäkää ääne, kiittäkää, kunnioittakaa, rakastakaa ja palvokaa teidän nimeltä parantaja Jeesusta. Halleluja. Hän on sama tänä päivänä tässä ja nyt. Kiitos ihana Jeesus. Kiitos ihana Jeesus. Kunnian kuninas, suuri, väkevä ja voimallinen. Me tulemme sinun ensikartanasi kiitosta, ylistystä, palvontaa veisaten. Halleluja. Kaikesta siitä, mitä olet tehnyt tänä iltana meidän kohdallamme. Kiitos, että meidän elämämme on muuttunut. Kiitos siitä, että me olemme saaneet kohdata sinun rakastavan voimasi. Pyhän henkesi väkevän kosketuksen. Pyhänkin kiitos, että olet liikkunut meidän keskellämme. Olet ottanut Kristuksen omasta ja jakanut meille. Me tiedämme, että voitot on tulleet Golgatalta, halleluja. Ne ovat tulleet Jeesuksen haavoista, eikä mistään muualta. Ja parantuminen on todellisuutta meidän kohdallamme tänä iltana Jeesuksen nimessä. Ja Jumala vapauttaa masennuksesta Jeesuksen nimessä. Ja pelkotiloista vapaudutaan nyt Jeesuksen nimessä. Sulla on pienintäkään syytä mihinkään pelkoon. Psalmi 91, luet sen itsellesi äänen joka ilta, ja kun menet nukkumaan, niin maata pantua sen unesi makea. Aamen, unettomuus lähti nyt. Nyt lähti unettomuus Jeesuksen nimessä. Maailmankaikkeuden tehokkain unilääke on PS91, psalmi 91. Halleluja. Sitä kun alat nauttimaan joka ilta, niin kyllä varmasti tulee uni. Halleluja. Ylistetty onko siellä suuri väkevä ja voimallinen nimesi. Ja kaikki kunnia, kaikki kiitos, kaikki ylistys sinulle. Ihmeellinen yes. Jeesus, siitä mitä olet tehnyt. Yes. Halleluja. Annetaan Jeesukselle väkevät apuolit. Halleluja. Jeesukselle väkevät apuolit. Halleluja. Ja nyt erittäin tärkeä kysymys. Kuinka moni teistä? Voitte nyt jo tässä vaiheessa tiedä, että jälkeenpäin vielä tulette sen kokemaan voimallisesti omassa olemuksessanne. Kuinka moni voitte nyt jo tässä vaiheessa sanoa tai nostaa käden ja sanoa, että minä tiedän, että jotakin tapahtui, Jumala kosketti ja paransi. Siellä nousee käsi. Siellä nousee käsi. Mä pyydän nyt te kaikki, teitä on nyt noin 6-7 henkilöä, ne kaikki, jotka nostitte käden, tulkaa välittömästi tähän, niin mä ihan teen vaan yhden kysymyksen teille nopeasti. Aamen. Nyt me aloitetaan. Annetaan näitä kaikkien ystäviä. Annetaan aplodit näille rohkeille. Aamen. Mutta niitä olikin enemmän kuin 6. Halleluja. Halleluja. Ja vain ainoastaan kunnia Jeesuksen. Aloitetaan, kun sä tuli tässä. Sano ensiksi nimi, paikkakunta ja sitten mitä oli ja mitä ei enää ole. Aamen. Sinusta aloittaa. Ulla Rautee Nokialta. Ja maha poltti täältä alavatsaa. Enää ei polta. Kiitos Jeesus. Kuka paransi? Jeesus. Annetaan Jeesukselle väkevät apuolit. Aamen. Taisit tulla seuraavaksi. Tulepa tähän, niin kerro nimi, paikkakunta ja mitä tapahtuu. Mä olen Anneli täältä Tampereelta ja mä oon niin kun vuosia kärsinyt semmoisesta, en unettomuudesta, mutta rikkinäisestä nukkumisesta. Että joskus on päivisin tosi väsynyt sitten sen takia. Ja nyt jotenkin koen siinä, se oli koko illan mulla tää asia mielessä. Ja sitten kun sä sanoit sen, että se psalmi 91 on se paras unilääke. Niin silloin mä koin, että se on se. Amen. Se on mun unilääke, eikä mikään muu, mitä mä nautin illalla. Ei mitään pillereitä. Halleluja. Enkä niitäkään ole paljon kattunut. Kiitos okay. Herralle. Amen. Nyt kolkata pillereitä. Kuka paransi? Amen. Annetaan Jeesukselle väkevät apuolet. Halleluja. Kiitos Jeesus. Nimi ja paikkakunta mistä? Sirkku Tampereella tässä lähellä. Kiitos Herralle, että tämä kokous on täällä juuri nyt. Tämä ihan oikeaan aikaan täällä. Ja Jeesus parasi niin minut tästä anteeksi antamatta muodosta äsken. Voiman antaa. Ja Jeesus teki sen. Jeesus teki sen. Ja muutos ilmiömäinen tapahtui nyt tänä iltana sun elämässä. Aamen. Mä kerron, sen verran meillä on aika. Kun me oltiin Israelissa tässä pari vuotta sitten, niin meillä oli Vaasasta yksi naishenkilö, joka ensimmäisessä kokouksessa hotellin illassa tilaisuudessa itkien tuli eteen ja sanoi, että hän oli tehnyt päätöksen Jumalan edessä, että nyt riitti. Ja hän kertoi, että hänellä oli ollut miesystävä, joka oli tehnyt hänen elämästään maanpäällisen helvetin. Kaikella
mahdollisella tavalla oli tehnyt hänen elämästään vaikeaa. Ja nyt tuossa kokouksessa puhuin anteeksi antamattomuudesta ja siitä, että mitä tapahtuu sen jälkeen, kun ihminen antaa anteeksi Kristuksen kasvojen edessä. Niin hän sanoi, että hän itkien sanoi ja veti viivan ja teki päätöksen, että nyt minä kaikesta huolimatta annan sille miehelle kaiken anteeksi, joka asui siellä Vaasassa. Ja tiedättekö, seuraavana aamuna, hyvin aikaisin jo aamupalapöydässä, hän kertoi meille Jumalan ihmeestä. Hän sanoi, samaan aikaan kun hän teki tämän päätöksen, Vaasasta 3000 kilometrin päästä yli lähtee tekstiviesti tältä mieheltä. Nyt olen tehnyt oman päätökseni. Tämän jälkeen minä jätän sinun täysin rauhaan, enkä enää kiusaa sinua millään tavalla ja pyysi omalta puoleltaan anteeksi. Halleluja. Halleluja. Mitä Jeesus teki sinulle? Kerro nimien paikka. No mä Anne täältä Lielahdesta ja Parisalkainen Litsulainen ja iloisen tietysti, että kokous on täällä. Jeesus on täällä. Mä koin tuossa semmoisen lämmön, kun rukoiltiin ja pyrittiin laittamaan käsi kiven paikan päälle ja mä laitoin siellä päälle ja mä koin sen lämmön. Eli se on selässä oli puhtaa mennessä aika, mutta usko puhuu aina mennessä aika, mutta siellä oli jotakin. Joo, mä oon muutama vuosi sitten, mä olin peräänajokolarissa, mun perään ajettiin ja siitä tuli kipua ja mä otan sen uskossa nyt vastaan. Aven! Täysin terveys. Aven! Ja me vaan uskotaan, että Jeesus paransi ja kosket, eikö totta? Annetaan Jeesukselle väkevä tapua. Hienoa, kiitos. No niin, aven. No niin, ja nimi ja paikkakunta. Anna-Liisa Rasimuson, mä asun tuon Hallilassa. Ja kiitos herrat, että olet tullut tänne. Ja mulla on tuo jalkat noista päkiöistä kauhean kipiä, että mä pystyn kävelemään. Ja selkä oli täältä näin, että kauhean tuskallinen. Sitten täällä laulettiin, niin herra tälleen vaan lähti. Nyt kello alkaa tämmöstä. Ja selkä on kunnossa nyt, en koske selkää. Ja naat on nyt tämmöset. Voi! Aamen! Mä oon tekemmin ja herra Jeesus elää! Aamen! Sisar, nyt tarkennetaan, että kun nämä ihanat veljet laulavat noita valtavia lauluja, siinä laulujen aikana sä aloit parannut. Joo, ja jääkö heti tälleen tekemään, kun tulee. Mä sanoin kiitos Herralle, että tää on Jeesuksen teko kaikki. Ja sitten kun se ei käydä tämmöstä. Ja mä pystyn tekemään. Joo. Tää on taas Jeesuksen kiinni. Elikkä Jeesus parasi jalat ja sen. Aamen, aamen. Tästä mä saan todistaa monelle vielä. Kunniaksi ja kiitokseksi. Aamen. Sisar, nyt saat luvan perästä lähteä lentoon. Aamen, herra. Ja mitä, hei, pitääkö paikkansa, sisar nuortui 10 vuodella? Aamen. Herra elää, Halleluja. 20 vuotta sen. No oli, joo, voi valtava. 20 vuotta vähintään, jes. Halleluja.